ne vaan silloin, jos ne tulee matkas vastaan, mutta en mä lähde jonnekin saatana piiloon hakemaan. Kato. Oho, no se meni jo. Ei vittu vissiin enää käynyt takas. No, voi tässä saatu yks life. Mä saan niitä useimminkin, kun tulee noita bananeja vastaan. Ja siinä on yksi, oot siinä nyt tyytyväinen. Mikä vittu sä oot mun äiti vai? No en kyllä ole äiti, se olen miespuolinen ihminen. Ootko joskus miettinyt, entä jos johonkin noin? Se koskaan miettinyt. You had to go and say that! Pakko sit tulee väliin mieleen tommat juttuja. Mä oon itseasiassa ihan tyytyväinen, että niin... Joo, en mä sanoa, että minkä sä nootte tyytyväinen, mutta miten nootte miettinyt? En! En oo miettinyt ehkä. Joo. Voi vittu Toni! Nyt voit mennä muuten siihen. Joo joo, kyllä mä tiiän. Mitä helvet? Mennään sit tää palvo läpi tai jotain. No mä tiiän. No. Mene toi kenttä. Siitä bonukset käydään tallentaa ja sitten reset. Sitten me menetään nuo kaikki lifeit. 37 mitä meillä on, ei niitä kannata mennä heittämään. Palataan ennen miten myöhemmin. Mitäkä sä nössäilemme? No, kyllä me nyt käyn vähän nössäilemme 32 lifeja alueita menemään. Mä oon tehnyt monta kertaa silleen, enkä oo kattonut ollenkaan. Säästänyt aikaa. Tässä oli vain yksi bonus siellä lopussa, en oikein muista. Ja sä taisit just mennä heidän bonusin ohi. Mun mielestä tässä oli, äsken tuli vain yksi bonus. No mene sinne taas. Mennään sitten. Tynnyri säilyy. Koke nyt tota säilyy. Olin väärässä. Ei me niitä lifeja tarvita nyt. Mikäs se oli se äsken? Ei kannata heittää 37 lifeja menemään! 32 ja 32 lifeja eri asia kuin yksi life. Saatana meitä. Niin kato, kato meitä. Sitten minä olen neidiksi. No kyllä. Tässä oli. Tässä on siis kaksi. Säästää aikaa. Pelkää et siltikin aikaa, kun Pertta säästää aikaa. Mitä? Ei mitään. Koko ajan on kauhean kiire tässä. Uskot yksi ja tunti vasta. Tunti ja 4 minuuttia. Rope bridge break. Sitä kuoli muuten pitää. Silleen jännästi. Tää sammakko ei ollu mun mielestä pakko olla mihinkään. Muistaaks se vaan niin... Helpottaa. Niin. Et sit tää ottanut sitä kirjaa? En mennyt kun mulla tää sammakko. Miten tuo on? Miten mitä se on? No tuohan se sit tota ennen. Mä olin meitä pitempiä oikein selvinnyt näistä kohdista. Eli kun noin ihan vahingossa on. Tarviskaan tätä. Ei kun mun mielestä katsot vaan jopa tästä. Jep. Sitten tää on kyllä vähän se yks glitchi, kun se hyppää tänne ja ruudun ylös laikuta, Didi.
Sitten kun en muista mitä se teki. Mä joskus selitin sulle, sit se etit sitä YouTubessa vissiin niinku 3 päivää. Jaa. Sit se löysit. Niin tais ollukin. Kun mä kerran sanon sen vaan jotenkin vahingossa, niin en mä muista miten te meni. Really? After Rampage. Taas tämmönen. Tää on GP-videos vähän erilainen. Hän tekee vähän pitkä hyppy tonne jompaa kuin tuon kulmaa. Selkeä toi. Totti joten osuvaa. Niin, se oli ihan sille. Oi vitsi. Jaa, sit mä kohtaus. Ilmasilu. Niin. Vielä on 2 maailmaa jäljellä. Nyt me käydään. Nyt me pyydänkin nyt päästä sitä tämää tästä. Voi vitu tähän! Mitäs sulla on kenttöillä vaan läpi? No ei oo oikein vaihtoehtoa! Se muuten hyppäs aika hienosti näitkin. En ole kuitenkaan sokea. Sä pystyt poimin mukaan. Luulet sä perkilleen oikeesti? Kohta oli kokeilla. Mitä siis mieltä tässä suvan? Se on paha. Kato. Tässä hyvä, ei tarvi osu siihen bonusten. Miksi sä tulet bonustynnyri? Jatkotynnyri? Mä tiedän miksi sä sanot sitä bonustynnyri. No. Koska sä oot idiootti. Kiitos taas. Onko sitä? Mun olis pitänyt tehdä tää vissiin sen tompankaan. Silloin joskus pelattiin joku kesä, niin sen päätäs meidän konsolilla silloin kun meillä vielä oli ennen kuin myytiin en ole pois. Niin me vedettiin tää paljon niin paljon helpommin 101% läpi. Proot tää enää oikein. No niinpä. Arvaatin epäätä ilman strutsia. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toni, no. Anna mulle 10 syytä, miksi mä en höyhentä sua vittu hengiltä. Siis kun tää on mun peli. Niin, no se on kyllä totta. Siinä on yksi syy, mutta se on aika riittävä. Katotaas. Mä oon ihan varma, että sinne ei pääse vittu ilman sitä saatanan strutsia. Vittu, me ei menisi ottaa tuota asumaan! Kato nyt, miten vittu sä oletat, että sä tonne niinku jonnekin joko perseeseen pääset vittu ilman strutsia? Ellei tuolla joku piilo. Ei ole. Hyvästä on tuohon päästä tuota, ilman tuota, asuu tuohon tynnyriin. Ei oo mikään mahdoton. Ei niin, että sä aina unohtaa, että se on siinä. Aika muuten hieno. Okei, tässä on onkin. Oho! Nyt sitten
kaveri. Tuo pitää sitä ilmastoa tää tynneri, kato. Eikö tai sit se pitää peukalo vasta? Aika mon äijä. En mä siinä halu mennä. Et se onnistumis tässä. Miten toki kimpostus tolle ihmeelle? Toki se teki ehkäkin jotain vastaavaa sillä. Näin se sokko. Kyllä näin. No sielläkään et oikein sokke. Taas limaa kurkussa jostain patyyttä. Ah, mitä vittua? Miksi jätit tän piulle? Mieti vähän ennen kuin menet tekemään jotain. No, kun on me tästä selvitään. Haluatko ottaa ohit? Jätä se vaan siihen se strutsi. Vähän minun. No, katsotaan. Sit vaan syyttää miltä jos käy jotain. Niin. No, nyt ei pitäis olla edes vaikeeta. Nytte! Ei voi vaikee homma! Hyvä! Hoho, yeah! Pitäis olla tarpeeksi helppo sivu. Hyvä Toni! Kiitos. Tää sä ymmärsit, että se oli sarkasmi. Joo, kai se on vähän iloinen ollut. Mitä? Oi, taas. Hienoa, Toni! Miksi tulee nyt hitaasti? Oho, osu! Oi vitsit. Haija eikä oh yeah! Haija! Anteeks. Et sä muistat, että haluu sun bonus? Kyllä mä muistan. No. Kyllä mä sitten kysyn sulta, jos mä en muista. No se on paha, jos sä kysyt, että en muista. Ja sitten niin kun mennyt sun bonus jobiin. Hienoa! Kaksi laippia! Siisti. Onks sun muuten omatunto nyt kohdallaan? Mistä?